Rahoitus eli investointilaskelma kertoo yrityksen rahan tarpeen yrityksen alussa, kun sitä perustetaan. Rahoituslaskelma koostuu 2 osasta. Yläosassa on rahan tarve, mihin määritellään, mitä kaikkeen yritykseen pitää hankkia. Ja alapuolella on rahan lähdeosio, joka taas määrittää, mistä rahoitus koostuu yrityksen alkuun. Tähän laskelmaan laitan kaikki luvut alvillisena, koska arvonlisävero maksetaan heti, kun ostetaan palvelu tai hyödyke. Toki yrittäjä saa tämän myöhemmin vähentää alvivähennyksissä, mutta ensin se pitää maksaa, eli se huomioidaan. Aloitetaan aineettomista hyödykkeistä. Osakeyhtiön perustamismenot ovat 380 € silloin, kun maksu maksetaan Patentti- ja rekisterihallintokeskukseen paikan päälle. Jos kaupparekisterimaksu suoritetaan verkossa sähköisesti, tällöin maksu on 330 €. Seuraava aineeton maksu on maksu ympäristökeskukselle. Tämä on maksu, joka maksetaan silloin, kun parturikampaamo ensimmäistä kertaa otetaan toimitila käyttöön. Tämä maksu on suuruudeltaan 300 €. Muita tällaisia aineettomia maksuja voisi olla vaikka osakassopimus tai kauppahinta, lisenssimaksut. Seuraavaksi mietimme koneet ja kalusteet. Tässä esimerkkilaskemassa emme osta ATK-tarvikkeita, koska yrittäjällä on ennestään kannettava tietokone ja tulostin. Hankittavia tuotantovälineitä, niitä on paljon. Parturikampaamoon tarvitaan hiusten kiharrinta, tarvitaan papiljotteja, vaikka mitä pinnejä, ponnareita. Näihin arvioidaan yhteensä menemään 5000 €. Jos tarkkaa summaa ei tiedä, kannattaa mieluummin arvioida hinnat aina yläkanttiin. Apporttiomaisuus. Yrittäjällä oli ennestään siis jo kannettava tietokone ja tulostin. Niiden arvo oli uutena noin 600 €, ja tähän ajattelisin, että käytetyn tavaran arvo olisi puolet, eli laitetaan 300 € tähän kohtaan. Tällä hinnalla, tällä summalla ei ole niin väliä, koska se menee automaattisesti tuonne rahan lähde kohtaan omat tuotantovälineet ja tarvikkeet, eli sillä ei ole niin suurta merkitystä. Seuraavaksi mietitään, tarvitseeko yrittäjä autoa. Tässä tapauksessa ei. Kalusteet, niitä tulee hankkia. Parturikampaamoon pitää ostaa peilejä, pitää ostaa asiakastuoleja, myyntitiski, hyllyjä. Niihin arvioidaan menevän 5000 €. Tämäkin luku on arvio, sitä voi tarkentaa myöhemmin. Yritykseen pitää hankkia puhelin, se maksaa 200 €. Kone- ja laiteasennukset. Tässä tapauksessa, kun perustetaan uutta parturikampaamoa, pitää vetää ylimääräisiä vesipisteitä hiustenpesupaikoille, ja niihin arvioidaan töineen kaikkineen menevän 1500 €. Toimitilaa tulee kunnostaa, sitä remontoidaan, maalataan vähän seiniä, laitetaan lattiaa, työ tehdään itse ja arvioidaan, että tarvikkeisiin kuluu 500 €. Toimistotarvikkeet, vähän kuittinauhaa, paperia, mappeja 100 € edestä. Muita laitteita ei tarvita. Alkumainonta ja esitteet, ne ovat yrityksen internetsivut, yrittäjän käyntikortit, flyerit, joita jaetaan asiakkaille, mahdolliset lehti-ilmoitukset, näihin menee yhteensä 3000 €. Yritykselle on syytä varata käyttöpääomaa, ja tämän kuukausimääreen yrittäjä arvioi itse. Jos yrittäjä laittaa käyttöpääoman vain 1 kuukaudeksi, se tarkoittaa sitä, että asiakkaita tulisi jo olla tiedossa, eli kauppa alkaa käymään aika nopeasti. Jos käyttöpääomaa varataan vaikka 6 kuukaudeksi, niin tällöin rahoitustarve kasvaa. Tässä esimerkkitapauksessa laitan käyttöpääoma-ajaksi 3 kuukautta, ja se pitää sisällään toimitilakulut, laitekulut, palkat ja yrittäjän oman toimeentulon. Toimitilakulut sisältää vuokran. Tässä esimerkiksi kuukausivuokra on 500 €,
Ja tämä 500 euroa tulee nyt varata 3 kuukaudeksi, huomioiden myös takuuvuokra, joka tässä esimerkissä on 2 kuukautta. Eli 5 kertaa 500 on 2500 euroa. Yrittäjä vuokraa maksupäätteen, ja maksupäätteen kuukausivuokra on 50 euroa. 3 kertaa 50 euroa on 150 euroa. Palkat. Yrittäjällä on kiireapulainen, jolle hän maksaa sivukuluineen kuukaudessa palkkaa 750 euroa. Tämä kun kerrotaan 3 kuukaudella, saadaan 2250 euroa. Yrittäjä tarvitsee itse omaan elämiseen 1500 euroa minimissään kuukaudessa. Tämä kerrotaan 3, saadaan 4500 euroa. Alkuvarastoa parturikampaamoon tarvitsee varata kaikki nämä myyntituotteet, eli shampoot, hoitoaineet, hiuslakat, mitä siellä on myynnissä, sekä tietenkin kaikki hiusvärit, permanenttiaineet, kaikki mahdolliset tarvikkeet, mitä tarvitaan alussa. Näihin arvioidaan 3000 euroa menevän. On hyvä myös varata kassaan rahaa. Tässä tapauksessa riittää 200 euroa pohjakassaan vaihtorahaa varten, jos joku maksaa käteisellä. Näin olemme saaneet rahan tarpeeksi yhteensä 28 880 euroa. Nyt alamme hahmottelemaan rahan lähteitä. Koska perustetaan osakeyhtiötä, pitää laittaa osakepääoma. Osakepääoma on minimissään 2500 euroa, eli varataan se. Yrittäjä laittaa omia rahasijoituksia tähän yritykseen 6080 euroa, ja myös tämä osakepääoma 2500 euroa on yrittäjän omaa rahaa. Omat tuotantovälineet ja tarvikkeet 300 euroa siirtyi automaattisesti yläkohdasta apporttiomaisuus. Eli tässä laskelmassa tarvitaan vielä 20 000 euroa rahaa, ja nyt mietitään ulkopuolista lainarahoitusta. Yrittäjä voi miettiä lainaa pankista, Finnverasta tai jostain muusta, vaikka sukulaiselta. Tässä tapauksessa yrittäjä ottaa 20 000 euron pankkilainan. Huomioi, että rahan tarve ja rahan lähde ovat eurolleen samat, tässä tapauksessa 28 880 euroa. Tämä laskelma oli osakeyhtiölle, ja kun laskelma tehtäisiin toiminimelle, niin muuten kaikki muut luvut jäisivät samaksi, paitsi vaihdamme perustamismenoihin luvun ja osakepääomaan luvun. Nyt tästä laskelmasta on poistettu nämä arvot, perustamismeno ja osakepääoma. Toiminimessä vaihdamme perustamismenoihin 110 euroa, mikä on toiminimen kaupparekisterimaksu. Ja vastaavasti otamme kokonaan pois osakepääoman, koska toiminimessä ei tarvitse varata osakepääomaa. Nyt meidän tulee muuttaa myös omat rahasijoitukset kohtaan, koska yläpuolella rahan tarve muuttui ja poistimme osakepääoman 2500 euroa, niin tällöin omat rahasijoitukset kohtaan tulee 8310 euroa. Ja nyt rahan tarve on 28 610 euroa ja rahan lähde eurolleen sama 28 610 euroa.